Se on varmaankin ollut elämäntyö, että siis se koko elämä suurin piirtein voi sanoa, että se liittyy Dalapeen. Joo, kyllä se on tosiaan, joo, se on elämän muoto aivan, että, ja musiikki yleensäkin. Mulla ei ole mitään muuta harrastuksia ollut nuoresta alkaen muuta kuin musiikki. No mites sinusta tuli Dalapeen jäsen? No joo, se oli pikkusen monimutkainen. Mä olin ensin Helsingin täällä Valtionrautateillä veturimiesopissa, kun minun isäni oli sieltä Kellokosken tehtaalla esimies ja metallialalla, ja minä itsekin siellä vähän harjoittelin heti koko koulun loppuun. Mutta minä tulin sitten Helsinkiin, niin tänne oppiin, mutta samalla minä sitten aloin musiikkia myöskin opiskelemaan, ja vähän myöhemmin Helsingin konservatorissa, eli nykyisessä Sibelius Akatemiassa, kontrabassoa. Mutta se ammattilaissiirtyminen tapahtui vasta sitten, kun olin täyttänyt 21. Ja se on tietysti, niin kuin ainakin, ei se ihan suoraviivasta ole, mutta että minä olin harrastelija, soittaja eri yhtyeissä sekä konserttimusiikki että tanssimusiikkia silloin vuodesta 24 sinne 30. Mutta sitten Teräsvuoren Allavainaa, yksi saksofonisti huilisti, perusti ravintolaorkesteri ja hän sai kiinnityksen Operakellariin nimisen ravintolaan, joka on nykyisen Royalin ravintola ja Happy Daystä, mikä se on nykyään, nimi se on muuttunut. Se oli siinä, ja se oli kellari tosiaan, se meni vähän niin kuin alaspäin. Tespinilla oli liikkuva. Sehän on paha juttu. No ei, mitä se voi poikasta? Ei olisi pitänyt purasta, se meni kurkkuun vähän. Niin. Siis vuosi 29. 29, joo, kun olin kiinnitty sinne Operakellariin. Siellähän oli se päiväsoitto ja 2-4. Ja se oli siitä mielenkiintoinen paikka, että se oli Helsingissä ainoa, mikä oli päiväsoitto. Ja siihen aikaan täytyy sanoa, että esimerkiksi muusikot oli autoa lukunottomat, edes omistanut niitä, mutta ei esimerkiksi puhelimiakaan. Ja siitä muodostui semmoinen markkinapaikka, että siellä muusikot ja kapellimestarit, siis tanssimusiikkiorkesterin johtajat, ne kävi siellä katsomassa soittajia, ketä on vapaana. Kysyivät, että meillä on keikka lauantai, lähdekö sä mukaan soittaa? Kysyivät pianisti ja basisti ja mitä vaan rumparia. Ja muusikot tulivat sinne istumaan saadakseen keikkoja, koska niillä ei ollut puhelimia kotona. Niin se oli aika vilkas. Sitten siellä kävi paljon muutakin väkeä, liikemiehiä, jotka olivat lounastunnilla, ja sitten naisia, kaiken sorttisia, ja kun siellä oli tanssia kerran. Ja siellä oli hyvin vilkas, se oli aina täynnä, ja se oli tavallaan pörssi tai markkinakeskus. Ja siihen aikaan oli vielä kieltolakikin. No juu, se ei liity tähän suoraan, mutta enkä mä siitä sen enempää puhu. Siitäkin olisi tietysti omat juttunsa, mutta ja Dalapeen orkesterin jäsenet, ne kävi, kun ne soittivat iltaisin keikkoja, ja niin ne tuli päivällä sinne kuuntelemaan musiikkia. Tämä Allan Teräsvuori piti aika modernia tyyliä sen aikuista, siis hän kuunteli radioa ja hommas nuottia Englannista ja Amerikasta asti. Ja, että se oli, niin kuin Dalapeenhan oli perustunut taas tämmöiseen niin kuin kansanomaisempaan hanuriin, ja musiikki, että soitettiin, ja humppahan sen keksikin, humpan he keksivätkin siellä, se oli jo levytettykin osaksi, että sehän oli niin kuin semmoinen synteesi venäläistä mollisen välistä ja saksalaista marssimusiikista, se rytmi tuli siitä, ja sillä tavalla se pääsi alkuun. Ja myöhemminhän minä olin siinä osallisena sitten hyvin paljon sen kehittämisessä, just niin, että kun se meni siihen linjaan, että piti sovittaa, kun orkesteri tuli niin suureksi. No joo, mulla oli siinä aikaan, soitin kontrabassoa siellä, mutta ne sai kuulla sitten, että mulla on semmoinen amerikkalaistyylinen sousafoni, joka olisi ollut hyvä humpassa kotona. Ne tuli sitä kuuntelemaan sitä Jäppilä ja Palma, niin sitten kerran ja sanoi, että voiko se alkaa heidän orkesteriin syksyllä. Ja on 4 kertaa viikossa soittoa toverien kerralla Lönnrykatulla. No mehän on mikäs siinä, että mä sanoin, mä olin nimittäin ottanut kesäloman lisäksi vielä 2 kuukautta palkatonta lomaa sieltä rautatieltä.
Ja no minä menin sitten sanomaan, että niin irti vaan, että minä en tukka enää veturimies oppii, että se saa jäädä tähän nyt. Että ne pari kertaa, kun mä olen käynyt veturissa, riittää siihen, mutta siellä oli tietysti liitty teoreettiset opinnot ja konepaja ja kaikki. Mutta että se 4 vuotta mä suoritin sen opin, mutta en astunut veturiin päälle koskaan. No onko se vaihe muuten, kun Dallapesta tuli sitten kvartetista suurempi kokoonpano? Joo, silloin kun minä liityin, silloin syksyllä, kun ne pyysi 29. syyskuun ensimmäinen päivä liittymään siihen, niin siellä oli muistaakseni 6 miestä, joo. Ja oli tämän perustaja, 2 hanuria, Majander Jäppilä ja sitten rumpari Jonsson ja laulaja banisti Ville Alanko. Ne muodosti sen perustaja 25. lokakuun. 22. päivä oli ensimmäinen ammattilaissoitto. Sitä ennen oli esiintynyt amatöörinä, mutta se on taas sitten toinen juttu. No jo, sitten siinä oli Katajavuori kiinnitetty ja Palmani sen jälkeen. Mä en tiedä vuosilukua, mutta luultavasti vuosi tai pari ennen kuin minä tätä minun mainittua 29. lukua. Niin mä olin niin kuin 7. jäsen siinä sitten. Siinä ei ollut bassosoittaja ollutkaan aikaisemmin. Ja mä soitin molempia, siis susafonin siellä kontrabassoon. Ja minä aloitin sitten siellä toverin kerholla tosiaan soittamaan ja sitten meillä oli levytyksiä jatkuvasti ja kiertueita pieniä. 30 oli ensimmäinen kesäkierto jo 3 viikkoa ja se osoittautui erittäin menestyksellisesti. Se oli loppuun myyty koko aika, niin Jäppilä jatkoi sitä vielä myöhemmin 3 viikkoa ja seuraavana kesänä se oli jo 3 kuukauden kiertue hyvällä menestyksellä. Jatkuvasti. Nyt oli 7 vuotta kesti niitä kiertueita. Kesät, talvet oli Helsingissä sitten. Joo, mä palaan siihen. Joo. Siihen okei. No niin, nyt no, mä oon puhunut aika paljon. Joo, onko se liian nopeeta? Ei, se on vaan. Mä nimittäin tulin näihin samoihin asioihin ehkä vähän myöhemmin. Joo, mä oon vaan. Joo. Niitä voi pyyhkiä pois, sit, jos tulee. Mä voin leikata sitä nauhaa. Sen takia mä justiin kuuntelen tätä kasettia sitten. Mutta no, sitten mennään siihen vaiheeseen, kun te olitte tovereiden kerholla silloin siellä, niin nyt täällä oli Sambo ja Buddies tai Original Buddy oli olemassa jo. Ne oli vähän niinku kuuluisampia orkestereita kuin mitä oli Dallapia siihen aikaan. Minkä sellainen kilpailu silloin valitsi oikein tällä alalla? Ne oli siinä jakautu niinku 2 tämä tanssimusiikki vielä silloin. Ravintolat ja jotkut aikansa seuraavat, siis ulkomaita seuraavat, ne olivat niinku menneet siihen ulkolaiseen linjaan enemmän. Mutta Dallapiahan oli, niin kuin mä kerroin jo, enempi semmoiseen kansanomaisen linjaan, että se oli hanuri pohjainen ja sitten ja ohjelmisto oli etupäässä kotimaista tai venäläistä valssia, saksalaisia tangoja ja sitten tämä humppa ja sitten jenkka ja polkat oli myöskin. Ja toverien kerhot oli siis, ja siinä olikin ainoastaan yksi pahimpi kilpailija tässä, täällä Amarillon niminen orkesteri, joka oli samalla linjalla. Ja jossa on nyt myöhemmin tunnetut, niin missä Aimokin lauloi vielä siinä aikaan, kun minä tulin, ja sitten siellä oli Teijo Joutsela lauloja, oli viulussa ja niin edespäin. Ja sitten siellä oli myöskin Tuusulasta kotoisin 3 tai 4 soittajaa, muistaakseni 2 hanuristi, Anderssonin veljekset ja sitten Asklö oli trumpetti ja sitten niin, ja siellä oli tuubistikin vielä kellossa, että Anderssonin veljeksiä. Että ne oli, minä olin ainoa, kun oli, me oltiin kaikki sen Kellakosken VPK-soittokunnan kasvattia, niin minä olin joutunut eri vastakkaiselle linjalle. Nämä 4-5 miestä oli niin kuin, ja Aimo Anderssonkin oli Tuusulla Kellokoskella. Ne oli kaikki tuttuja siis, mutta että ne oli kilpailijoita hiukan siinä sitten. Ja ne soitti Helsingin työväistyksen juhlasalissa myöskin jo ammatikseen etupäässä. Oli ne jotkut päivät öissä, niin, mutta meillä ei ollut, kaikki oli ammattilaisia. Meillä oli harjoitukset aina päivittäin, sitten joka 3-4 kertaa viikossa kello 11 oli siellä toverien kerholla. Niin, onko se auki vielä, että mitäs me nyt? Niin, no okei, selvä. Täytyisi väliin kysyä, kun mä en tiedä. Nyt sitten seuraava kysymys on se, että miten Dallapia saavutti suosionsa? No joo, se liittyy radion alkuvaiheisiinkin siinä mielessä ja levytyshommiin Suomessa. Ne on ne 2 tekijää. Ensiksi kun radio muistaakseni aloitti siinä 25, se oli ensin yksityisellä pohjalla tuolla Areenan talossa. Siellä me ei oltu vielä, mutta se siirtyi sitten tähän Aleksanterin kadulle siihen vanhaan pasassiin sinne yhteen. Siellä oli studio 3. kerroksessa ja
nehän tarvitsi ohjelmaa ja siellä oli soittanut musiikkia joitakin ulkolaisia levyjä lukunottamatta ja ehkä kotimaisiakin, niin yksi Nymanin trio, se oli semmoinen niin kuin ravintolatrio tuosta Hokista, siinä on vanhasta Hokista, ja ne soitti semmoisia viidekappaleet, kun olisi niin kuin isoäidin kehtolauluja ja semmoisia, että mun ne halusi vähän niin kuin pirteämpää musiikkia myöskin, niin me käytiin kerran kuussa soittamassa sitä tanssimusiikkihumppaa ja tangoja valssia, niin että meidän oma ohjelmistoa. Siellä oli tietysti muitakin orkestereita sitten, mutta ainakin me, ja siinä aikaan ihmiset kuunteli radioa, televisio, tietokaa. Ja se tuli niin kuin tunnetuksi siinä mielessä, että tämä meidän musiikki ja musiikkityyli ja nimi, niin Jäppilä sitten katsoi, että niitä muutamien levyjen lisäksi, kun oltiin tehty siis Pohjoismaan sähköllä, joka sopimus oli ollut 50 vuotta voimassa. Nyt se on loppu, kun Pohjoismaan sähkökin on hävinnyt kuvasta. Mut se oli niin hän teki sopimuksen 25, että tehdään siinä 80 tai 100 kappaletta vuodessa. Hän sitten markkinoi aina kerran kuussa osa niistä, 6-8 kappaletta. Ja me aloitettiin se levytystoiminta ja siinä aikaa oli gramofonit. Nämä musiikkikaupat, Fazer ja muut Westerlund, niin markkinoitu hyvin, hyvin voimakkaasti gramofonia, että se levisi maaseutullekin. Ja levyjä meni sitten kovasti ja Suomen kansa, niin kuin mä sanoin, että se piti meidän musiikista, niin se piti myöskin meidän levytuotannosta ja ohjelmistosta. Eli sitä meni hyvin sitä ja siinä se tuli se tunnetuksi. Että, ja ensimmäisissä mainoksissakin luki sitten, oli painettu sitten isolla tekstillä, että radiosta ja levystään tunnettu Dallape-orkesteri saapuu paikkakunnalla ja sinä päivänä on 2 tunnin ohjelma ja tunti tanssia sen jälkeen. Minähän vuonna muuten tämä levytystoiminta alkoi? Kyllä se oli, kun minähän sanon 29 liittyneen, niin kyllä se alkoi. Ainakin 26 on minun luettelon mukaan, tai 27 ensimmäiset levyt. Siis ensimmäiset Dallape-levyt? Niin, Dallape nimellä nimittäin. Olin levyttänyt jo ehkä Malmsteenin joitakin levyjä, sitten joitakin konserttimusiikkia ja lauluja oli tehty. Mutta, ja Suomi-orkesteri oli myöskin semmoinen, joka oli myöskin meidän linjaa, mutta se myöhemmin sammui sitten. Mutta se oli myöskin levyttänyt. Mutta siis Dallape-levytti jo 26? No mä sanoisin niin, koska 25 se perustettiin, tuskin se heti ensimmäisenä päivänä oli levykeikka. Selvä. No sitten 31 perustettiin semmoinenkin kuin Dallape-yhdistys. Minkälainen, miten se toimi? Muistatko? Se ei ollut ihan 31 vielä. Aha, no sitten se on väärä tieto. Se on, onko se tuota noin rekisteristä? Nimittäin se on lakkautettu 36 tai 7. Joo, nimittäin tämä perustuu vain Kruunomi johonkin kirjaan, mistä mä sen poin. Nimittäin se perustettiin vasta silloin, kun muutettiin Heimolaa. Me oltiin 33 vissiin syksyllä. Ja se perustettiin silloin, koska meillä oli musiikkiopisto ja sitten kustantamo ja kiertoitakin. Siinä asti oli ne kiertueet, kun oli aika tiukkaa saada luvat, niin täytyy olla yhdistys, rekisterin yhdistys. Ja ne oli ollut jonkun niin kuin hyvän tekeväisyyden hyväksi, mutta Jäppilä sai idea sitten perustaa oman yhdistyksen ja se rekisteröitikin yhdistysrekisteriin. Mutta myöhemmin nimismiehet ei ollut vuosikokouksissaan oikein yksimielisiä siitä, että tällä se pidettiin niin kuin keinotekoisena yhdistyksenä, vaan sitä varten, että se voisi järjestää kiertueita, niin ne vaati toiset sitten, että se on lain kiertämistä ja sehän Helsingin raastuhan oikeuden päätöksellä sitten, oliko se 36 tai 7 muista, mutta siitä on kyllä maininta myöskin jossain dokumentissa. Niin se lopetettiin sitten, että koska se katsottiin tosiaan veronkiertämiseksi. No sehän jakoi stipendejä, apurahjaa. Joo, kyllä. Se oli se toiminta, oli aika lailla säätiö ja yhdistys. Mulla jakoi stipendiä ja meidän osa orkesteri sai matkarahoja. Lontoosissa kävi Katajavuori ja Berliinissä osa kävi ja niin edespäin saamassa ideoita. Esimerkiksi niistäkin on, tietysti niistä ideoistakin on kiertueella käytetty ja niistä voisi kertoa omat juttunsa ja niin edespäin. Mutta se säätiö tosiaan, se yhdistys lopetettiin, mutta Dallape toimi silti, ei se siinä mitään rangaistusta saanut, se vaan yksinkertaisesti pyyttiin pois. Joo. No mitäs? Ja voisin mainita vielä, että tätä pykälää on käytetty esimerkiksi yliopiston lakitieteellisessä tiedekunnassa esimerkkinä. Mulla on maininnut monikin juristi, että sitä mainittiin, että yrityksestä. No.
No, mites mennään sitten semmoiseen miehen kuin Veli Lehto, joka oli, oli se ensimmäinen huomattava laulusasta siinä oikeastaan. Niin, Dallabella oli ensimmäinen laulusasta, niin kuin mainitsin jo alussa, Ville Alanko. Hän oli kouluttamaton luonnonlaulaja, sopi tyyliin. Ja hän soitti banjoa myöskin siinä samalla. Että ne, ja, mutta hän teki ihan muutaman levy vaan. Hän teki, kyllä hän kerkisi tehdä siinä ensimmäisenä vuotena ja toisenakin ehkä kaikkia 450 levyä, laulua siis levylle. Mutta hänellä ja levytysmatkolla Berliinissä, siinä aikaa täytyy käydä vielä Berliinissä tämän Parlophonin studiolla tekemässä ne. Ja kotimatka, hän oli nimittäin tuberkuloosi. Joo, ja se oli sitä ei pystytty sen paremmin hoitamaan, mutta hän joka tapauksessa vilustui aika pahasti laajan matkalla kotia. Ja sen jälkeen hän joutui vuoteeseen ja kuoli sitten. Mutta Veli Lehto oli myöskin tehnyt levyjä siinä samalla. Että oli kaksi laulajaa siinä. Niin. Ja myöskin Jurva. Joo. Että se ei ollut yksi Alangon varassa. Jurva lauloi jenkkoja, polkkoja. Mm. Alanko etypäs humppaa ja Veli Lehto lauloi sitten kaikkia näitä. Ja Veli Lehtohan oli teologisen tiedekunnan opiskelija ja sitten musiikkiopiston opiskelija. Ja rahoittaakseen näin tätä opiskelua, koska hän oli Turusta, hän ei ollut niin kotolta niin vaan varoja saatavissa. Ja niin kuin opiskelija käy nykyäänkin työssä, mutta siihen aikaan, koska hän oli musiikallinen, hän rahoitti opiskelunsa meidän kanssa tekemään levyjä. Ja olipa kiertueelläkin kerran. Joo, ja laulu tanssimusiikkia. Hänen nimensä oli Viljo Lehtonen. Joo. Myöhemmin tunnettu pastori Viljo Lehtonen Turusta, hiippakunnasta. Mutta Veli Lehdon nimellä hän teki siitä, koska ei katsottu oikein sopivaksi. Ei, esimerkiksi Sibelius Akatemia ei hyväksynyt, että laulo kevyt musiikkia. Ja sitten vielä vähemmin se olisi hänen pappisuralle voinut tehdä haittaa. Mutta kuitenkin hän oli aika reilu mies. Kyllä hän lupasi tulla vielä laulamaan meidän 50-vuotisjuhlaakin Petsamoa ynnä muita hänen bravurinumeroitaan, mutta kuolema tuli väliin, että siitä ei tullut mitään. Mutta kerran me tavattiin Turussa hänet Jäppilän kanssa ja hän sanoi, Jäppilä kysyi, että tuleeko se juhlimaan. No mikä siinä, lauletaanpas Petsamoa vielä kerran, sanoi. Hän on eläkeiässä, ettei ihan väliä enää. No hän ei kuitenkaan keikolla esitynyt paljonkaan. No ei, mutta oli ihan yhden kahden viikon kiertueella. Nimittäin se ensimmäinen kiertue, kun Alanko oli silloin niin kuin vainaa jo ja oli Jurva. Ja sitten Veli Lehto, mehän sanoin, että me jatkettiin sen 3 viikkoa, 2 viikkoa, niin hän olisi toisella kiertueella mukaan Veli Lehto rahoittaakseen taas syksyn opinnot. Joo. Joo. Aika iloinen veikko, millä ei millään lailla haitanut tahtia siinä. No, kuule, puhutaan nyt kiertuetouhusta. Miten se kiertuetouhu alkoi siis 32? Niin se oikeastaan 30 oli jo ensimmäinen koekiertue silloin. Ja 32 oli se lyhyt kiertue. Sitten oli 31 jo 3 kuukauden kiertue ja siinä oli Matti Jurva, tunnettu laulaja, kun etupäässä kyllä kupletti ja jenkkamestari, mutta että hän tuli kuuluttajaksi ja lauloi sitten niitä omiaan, joka meni kansaan hyvin ja kertoi sitten vielä niitä kaskuja Amerikan reissusta ja muuta. Hän oli käynyt 2 kertaa Amerikan kiertueella. Oli hyvin nokkela poika ja hyvä kiertuemies. Matkatkin meni erittäin hyvin, kun hän riitti niitä vitsiä oikeastaan koko kesäksi. Joo, hän oli aika räväkän elämä. Joo, sillä lailla, että joo, niin myöhemmin hän oli sitten sodan aikana. Mä kuulin radiossa 32 vissiin, kun hän kuoli. Hmm. Mutta hän oli silloin kiertueella se vuosi. Sitten seuraavana vuonna, jos me siihen hypätään, niin oli sitten Aimo. Siis toisin sanoen, se alkoi jo 31 tämä teidän kiertue. Kyllä, se alkoi oikeastaan. Tai 30. Joo, se voi olla 31 ensimmäinen, joo, koska nimittäin mä tulin 29. Niin kyllä se 30, kyllä mä olin ensimmäisen kesänä jo heti kiertueella. Joo. Vaan, 30. Kirjat kertovat väärin sitten, niin no, väärin, että jos mainitsit, että 32 aloit. Kuule, jos nyt kirjassa puhutaan, niin siinä ei ollut tietysti mainittu niitä koekiertueita. No. Se oli varsinainen kiertue 3 kuukauden. Oli 31 minusta ensimmäinen. Mm. Kuule, mulla on se. Miksi te aloititte kiertueet? Oliko se joku erikoinen syy? No oli se ensin, kun meillä oli sopimus talvikaudet soittaa siellä toverien kerholla 4 kertaa viikossa. Ja
kesällä ei ollut mitään sitten Helsingissä. Mustikomalla soitti, joka oli kans tanssitoiminnassa Mustikomaan lava. Siellä oli Amarillo-sopimus, koska ne soitti työväistyksen salissa talvet. Niillä oli kesät siellä. Ja täällä oli joitakin pienempiä lavoja, mutta me katsottiin, että se on edullisempi maineelle ja muutenkin hauskempi olla kiertueella. Sikka taloudellistikin tuottavampaa. Ja nuoria miehiä, suuri osa oli poikamiehiä vielä. Ja niin oli ihan hyvin hauska lähteä autolla ja ympäri Suomea tutustua myöskin kotimaahan ja myöhemmin ulkomaihinkin. Niin se on nyt yleensä mikä vetää kaikki esiintyöt. Teatterit oli kiertoneet ja kaikki. Se on taloudellista sekä huvi- ja hyötyyhdisty siinä. Selvä. No mennäänpä sitten, hypätään tässä aiheesta toiseen. Matti Jäppilä, Masa Jäppilä oli semmoinen avainhenkilö. Minkälainen? No hän oli jo perustaja ja avainhenkilö. Hän ei ollut muusikkona niin korkeatasoinen. Hän oli niin kuin sanotaan kansantyylinen hanuristi. Että niin kuin myöhemmin sinne palkattiin sitten noita, niin kuin sanotaankin hanuritaiteilijoita, mutta me ei olla vissiin niin pitkällä vielä Westerisestä vain jotain, mutta kuitenkin hän oli, ennen kaikkea hän oli järjestelykykyinen manageri, sanotaan nykyään, siihen aikaan sanottiin. Hän oli niin kuin orkesterin johtaja, mutta ei musiikallinen johtaja, se oli enempi Palmanin hallussa. Ja hän alkoi sitten järjestelmä näitä kiertueita ja levysopimusta oli tehnyt myöskin Pohjoismaisen sähkön kanssa. Mä en tiedä saako mainostaa, mutta se nyt on, joka oli parilla, Odeon-merkkinen myöhemmin, oli useampikin merkki. Hän oli ilmeisesti liikemiestä. No kyllä, hän ollut liikemieskoulutusta, mutta hän oli kuitenkin taipumusta. Ja sitten hän oli erittäin tärkeä taipumus vielä, vaikka hän, niin kuin mainitsin, hän oli erikoinen soittaja, mutta hän sävelteli noita sen tyylisiä humppaa etupäässä ja vielä mieluummin tangoja ja valssia ja teki tekstiä. Tekstinikkarina hän oikeastaan voi 100-prosenttinen näitä Lollabe-tekstit, melkein kaikki. Jurvahan teki kans ja sitten tilattiin muiltakin, mutta Jäppilä voitikin ainakin 50% niin. Majan nimellä. Tässä on sävelykä ja sana Maja. Niin se Maja oli sama kuin Jäppilä. Ja Tynnilä myöhemmin oli meille ulkopuolinen säveltäjä, joka ei soittanut orkesterissa. Hän oli hyvin tuottelias. Hän toi 10 kappaita ainakin viikossa Dallapeille siis ja myi ne sitten käteisellä. Ja Jäppilä teki niin sanat ja niitä sitten levytettiin. Sen takia se on Tynnilä Jäppilä, on oikeastaan se tuotemerkki aika. Ja sitten Maja. Joo. Sitten oli semmoisia säveltäjiä kuin Konno ja niin edespäin. Niin tämä Jäppilä Tynnilähän oli semmoinen oikein tosiaan erittäin tuottelias. Joo, se on vieläkin kuulee. Joo. Se oli, Tynnilä ei tehnyt tekstiä ollenkaan, niin Jäppilä teki itse tai sitten antoi muille tehtäväksi. Selvä. Joo. No mennäänpä sitten Heimolaan. Mites Heimolaan meno muutti teidän elämää? Joo, no se muutti se ensiksi. Yksi tärkeä tapahtui siinä se, että orkesteri laajennettiin huomattavasti. Se nykyaikaistui, niin kuin sanotaan hiukan, että siihen tuli toverien kerralla oli ollut jo 2 saksofonia. Impivaara ja Palmani soittivat saksofonia. Tuli sen verran, ja Palmani soitti sitä paitsi viulua ja banjoakin vielä ja niin edespäin. Mutta se oli kuitenkin mennyt jo puhalta linjalle. Silloin ei ollut kuin 1 saksofoni, kun minä tulin siihen. Mutta ja se meni sitten täydellisesti sitten soitettiin sovituksia 12 miehen orkesterissa ja Heimolassa ja levytyksenkin tapahtui niin. Ja siellä oli sitten Aimo oli laulusolistina ja sitä paitsi Jori Malmsteen esiintyi vielä sitten tärkeimpinä juhlailtoina, niin kuin uudenvuonna ja vappuna ja niin edespäin. Ja oli kiertue orkesterissa solistina ja kapellimestarina kesät. Mutta hän ei ollut vakituinen talvisin siis. Oli vain erikoistilauksia. Mutta sillä tavalla se vaikutti orkesteriin ja sitä paitsi se vaikutti hyvin paljon myöskin harjoitustilaisuuksiin ja sitten tämä, koska se oli aika iso sali ja se oli kokonaan vuokrattu Dallapen käyttöön. Siellä oli myöskin kerhohuoneisto, missä meillä oli oma kahvila. Ja sitten se musiikkiopisto voitiin perustaa siihen. Otettiin oppilaita kevyen musiikin alalle. Jokainen opetti omaa alansa ja Palmanin johti sitä musiikkiopistoa. Ja siellä kävi oppilaita sitten ja tämä yhdistys perustettiin myöskin siinä mielessä, koska meillä oli vakituinen huoneisto ja toimintaa. Tämä kahvila lisäksi oli tämä musiikkiopisto. Että siinä mielessä se Dallapen kehittyy aika paljon.
Selvä. No mites, minkälaista yleisöä Heimolassa oli verrattuna tovereiden kerhoon? Poikkasiko se? No, kyllähän tämä hiukan tietysti muuttui. Se niin tuli koko Helsingissä tunnetusti myöskin semmoiset kaupunginosat, missä asui niin nykyään sanotaan valkokaulusväkeä, niin aika myöhemmin sanottu, me tiedän mitä nykyään sanotaan, niin alkoi käymään siellä aika laajat piirit, että koko, me tultiin, niin kuin, koska se Heimola oli erittäin junainen paikka, kuka on siellä käynyt, niin muistaa, se oli korkea ja kristallikruunut ja muuta, se oli niin kuin semmoinen suuri palatsimainen juhlasali, parvekkeinen, kun kierti ympäri ja tuota, se oli ollutkin Suomen eduskunnan käytössä sitä ennen. Ja tuota, sinne ja sitten sitä toverin kerralla oli käynyt enemmän semmoista niin kuin sanotaan työn tekevää porukkaa, eli työläisporukkaa. Myöskin Sörkästä oli tullut, kävi paljon väkeä sieltä, että se, kyllä se väki jonkun verran muuttui, mutta että, kyllä se pysyi niin kuin kansanomaisena, mutta me soitettiin kyllä siellä Heimolassa paljon ulkolaista sovitusta sitten, amerikkalaisia, englantilaisia ja sitten saksalaisia, ruotsalaisia sovituksia painettuja valmiiksi. Ja sitten humppa jäi aika vähin siihen. Tangoja soitti jonkun verran ja valssia. Mutta humppaa ei niinkään paljon silloin 34, 5, 6 ja 7, kun siellä oltiin, niin ei niin paljonkaan soitettu. Selvä. No tuota, mennäpä sitten siihen juhla kiertueeseen ja Malmsteeniin. Sehän sitten Jäppilä jossain vaiheessa otti sitten Malmsteenin musiikilliseksi johtajaksi sillä lailla keulakuvaksi sinne. No miten tämä Malmsteenin mukaan tulo muutti teidän systeemit? No ei se mitään, että no sen verran muutti, että Malmsteenhan oli koulutettu kapellimestari ja hyvä, ja erinomainen musiikkimies muutenkin, soitin musiikille. Hänhän oli armeijan varakapellimestari laivastossa ollut aikoinaan ja koulutettu myöskin musiikkiopistossa, niin hän jonkun verran siis pystyi tätä orkesteria kehittämään että se, niin kuin kurinalaisesti, että hyvin, soitti hyvin tarkasti. Siihen oli aika paljon ollut siellä toverin kerran korvan kuulon musiikki, esimerkiksi hanurit soitti mitä ne tykkäsi, ei ne paljon sovituksista välittänyt, eikä niitä paljon ollutkaan. Sen verran voin mainita, että minä aloitin sen sovituksen siellä toverin kerralla kyllä, koska minä en ollut oikeastaan soittanut niin kuin hatusta. Hanuristitaan melkein siihen aikaan kaikki soitti hatusta. Ja mä palaan tähän vielä kysymykseen. Jaha, siinä on vielä. No, pois tästä. Joo, selvä. Ja tuota, no Malmsteen oli hyvin suosittu siinä vaiheessa, kun hän tuli. Joo, hän oli levyttänyt jo aikaisemmin, jo levyttänyt muutamia. Hän oli siinä täysiä hittiä, niin kuin sanotaan nykyään. Että hän oli aika suosittu ja eikä hän suostunut tulemaan niin semmoiseksi vakituisiksi solistiksi, noin kuin tavallisiin tansseihin Helsingissä, kun oli 4-5 kertaa viikossa. Vaan hän oli, niin kuin mainitsin jo aikaisemmin, juhlapäivinä ja sitten kiertueelle hän tuli tietysti. Ja se olikin meille suuri tietysti nousu se, koska hän johti puikolla oikein ja sai sitten menemään tämän hyvin tota noin juhlallisesti. Muun muassa sanottiin Ruotsissa kiertueella, että Jori Malmsteeni heilutti kuin leijonan kesyttä puikkoa ja pojat nousi ja istuivat yhtenä miehenä. Lavasou. Joo. Se alkoi sitä. Toisin sanoen, tällä peillä oli jo lavasou siinä aikaan. Joo, ja se olikin joo. Ja siinä oli yksi syy, minkä takia myöskin nimimiehet painosti nimittäin. Kun me lähdettiin sille juhlakiertoon, niin sinne hommattiin omat värivaloheittäjät ja ensimmäiset vahvistajat. Laulajalla oli mikrofoni. Ja sitten meillä oli numeroja, missä oli pukuja. Oli maailman ympäri kiertoa, missä vaihdettiin pukuja yhtenään. Ja hattuja ainakin. Oli kiinalaisista, Havaijia ja saksalaisista sotilaslakeista ja sitten niin edespäin. Ja tietysti suomalaista. Ja yleensä kaikki, se oli semmoinen maailman ympäri kiertue ohje, yksi numero show. Sitten oli tota noin idän pikajuna. Se tosiaan oli Kiinalainen idän pikajuna ja siinä oli myös kiinalaiset puut ja
semmoiset tötteröhatut ja niin edespäin. Ja se oli semmoinen iskemä amerikkalainen idänpikajuna ja siinä oli, se oli show. Ja sitten oli ynnä muita show. Oli sitten lapsiorkesteri, missä oli puettu polvihousu ja kuolalaput ja niin edespäin. Ja se oli semmoinen, Katajavuori oli niin kuin semmoinen lasten koulun opettaja sisäoppilaitoksen ja se opetti meitä sitten soittamaan musiikkia ja se oli hyvin hullunkurinen numero ja suosittu. Sitten oli saksofoni kvintetti, missä oli 5 saksofonia. Minäkin soitin bassosaksofoni, vaikka se ei muussa ohjelmassa ollutkaan, mutta että naurava saksofoni oli valtava menestys. Se oli Ruotsissa paras arvostelu, siitä tuli Tukholmassa se 5 saksofonia. Soitti tämän Vidolfin naurava saksofoni, niin kuin mainitsin. Ja niin edespäin. Sitten niitä vuosittain vaihdettiin. Oli Carmenista parodia ja niin edespäin. Ja missä oli Malmsteeni oli Toreadori miekkansa kanssa ja yksi Alvar Kosonen trumpetisti esitti sitten naisroolia tätä Carmenia. Ja ne tanssivat ja me soittiin Carmenin musiikkia ja niin edespäin. Ja niitä Suomen oli paljon. Me kaikki merimieskapellit ja ynnä muita. Kaikki oli pukujen kanssa. Ja siinä ne käytti valttina tätä justi, että se pitäisi laittaa verolliseksi. Tämä, ja siihen aikaan se vero oli aika rankka. Oliko se 40% sodan, ensimmäisen maailmansodan jälkeen se tuli se huivero. Ja se oli aika rankka ja se olisi kannattanut ne kiertueet oikeastaan. Ja justi sanottiin, että se on kabareita, kun ne käyttää värivaloja ja pukuja. Nämä nimismiehet painot ja syyttäjä siinä myöhemmin sitten. Ja tämä juhlakierto oli nimenomaan sitten oikein juhlainen. Joo, se oli juhlallinen, joo, ja se sai valtavan suojan. Sitten oli semmoisia, siellä oli muita, taas muistin tiikerimetsästyskin, Tiger Rock. No. Sekin oli yksi, oli valkoiset hellekypärit ja soittiin se Tiger Rock. Ne oli aina perustana joku iskelmä, amerikkalainen yleensä ja niin edespäin. Selvä. Kasettaa tämä sammua, mä vaihdan päälle. Kommelluksia silloin kiertueiden aikana yleensä? Oi voi, niitähän tietysti sattui paljon, mutta tuota, se on vähän vaikea muistaa, mitä erikoisia suurempia kommelluksia ei sattunut. Kaikki ohjelma meni joka vuosi ihan sämtilleen niiden musiikkiin sen mukaan, kun oli harjoiteltu. Nimittäin me aloittiin heti harjoittelemaan, syksyllä vähän huilattiin, kun tultiin kiertueelta, mutta ohjelmaa alettiin. Marras-joulukuussa oli kokous, missä suunnilleen hahmoteltiin, minkälainen ohjelma suunnilleen ja kuka tulee solistiksi. Ja heti tammikuussa alkoi sitten harjoitukset. Ja sovitukset tietysti alkoi jo aikaisemmin, ne oli minun kontolla. Ja show-numerojen sovitukset piti aina vähän erikoissovituksia tehdä ja osaa niistä. Ja sitten alkoi harjoitukset ja ne harjoiteltiin siihen asti, kun lähdettiin esimerkiksi usein. Lähdettiin jo toukokuun heti vapun jälkeen ja niin edespäin. Ja ne piti osaa ulkoilta, no, koko ohjelmisto. Sitten ei katsottu nuottia eikä telineitä ollut ollenkaan. Että joku voi lunttaa vähän tässä järven päässä vielä Hyvinkäällä. Katsottiin niin kuin harjoitusohjelmiksi. Pisti lattialle sillä ramppien taakse, kun oli niitä valoramppia, ne oli nuotit. Mutta kyllä ne oli jo harjoiteltu aika perusteisesti. Show täytyi mennä niin kuin oli harjoiteltukin ja niitä vähän korjailtiinkin. Sitten huomattiin, mikä ei oikein luistanut tai vetänyt yleisöön nauruun, niin jos oli humoripitoinen ohjelma, niin voitiin vähän lisätä tai korjailla sitä matkan varrella, mutta yleensä ne piti kyllä paikkansa ja ne soitettiin tosiaan ulkoa. Esimerkiksi vuonna 1932 oli olympialaiset Suomessa. Se oli aika kireä aika, kaikki oli saanut seurata olympialaisia, mutta siinä aikaa ei päivällä tullut mitään tietoa. Tuli uutiset tuli vasta 10 aikaa olympialaisista ja me oltiin silloin työssä. Mutta sanomalehtiä, pääkaupungin lehtiä sai usein asemilta ostaa illalla. Se riippuu matkan pituudesta tietysti. Mutta monessakin paikassa vai vasta 7 tai 7:30 tuli juna jossain tuolla Savossa tai Karjalassa. Ja aina yksi meni sitten sinne asemalle ja osti lehtiä tusinan verran niitä päivän lehtiä sitten, missä oli sitten. Ja se oli hyvin, no silloin aika kiire lukee, kaikki halusi tietää kuka keihäheitä voi. Monta kertaa pistettiin nuotit telineelle tai joku lattialle se, niin kuin mä sanoin, telineitä ollut. Oli meillä joku teline, missä oli semmoinen standardi, niin kuin näin vuoksi. Niin
hyppi siihen ja aina silloin, kun se meni ulkoa, että se musiikki ja heti kun se kuuluttaja puhui, niin katsottiin ihan, ai Matti Järvinen. Eikö se ollut Matti vielä silloin? Olihan se oli silloin. Järvinen. 36 oli, ainakin voitti, jäi toiseksi KJS, mutta oli se voittanut jo silloin. Joo. Ja monet muut, silloin juoksut oli Suomen laji ja kaikki. Joo. Niin oli hyvin jännä ja niitä täytyy seurata konsertin aikana. Jäppilä aina välillä pui nyrkkiä, että koittakaa pysyä asiassa eikä olympialaisessa. No, mites tuota, siellähän oli sitten mukana Katajavuori oli ja silloin joo. Sitten tuli Westeri näitä. Oliko nämä tähtiä sitten tässä orkesterissa sillä lailla, oliko siinä olemassa? No, meillä oli aika, sanotaan siis semmoinen tasa-arvoinen alku siinä, että kaikki oli samanarvoisia ja jokainen teki oman työnsä. Katajavuori oli kyllä, no Malmsteenista puhumattakaan, hän oli laulusuosikki kapellimestari, hän oli oma luokkansa, mutta kaikki muut oli melkein tasa-arvoisia, nimittäin jokaisella oli se, vaikka ei nyt laulannutkaan tai tehnyt jonkun, niin kuin Palmani soitti viulusoloa ja Katajavuori säisti pianolla Malmsteenin jossakin numeroissa semmoisia niin sanottuja konserttikappaleita tai kansanlauluja, ja missä ei orkesterisäistys ollut, ja iskelmät säistettiin sitten orkesterilla. Ja sylofonin soolon soitti Katajavuori, hän oli, siinäkin oli hyvin hauskoja numeroita, hän teki semmoisia show-numeroita niitä sylofonin sooloista. Ja kaikilla oli semmoista, sitten yksi hoiti vaavistajat ja valoheittäjät kuntoa ja hoiti niitä siinä aikana, sitten oli vieressä nappuloita ja sitten joku sai huolehtia kulisseista ja hommata tuolit ja minä olin tehnyt sovitukset ja jatkuvasti vielä sovituksia ja ettei meillä ollut oikeastaan solistiluokkaa ja eikä Westerinenkään ollut ainakaan alussa missään solistiluokassa. Myöhemmin sitten oli kyllä viimeinen kierto, ja muistaisin Katajavuori, Palmani ja Westerinen tuli niin kuin semmoiseen väliluokkaan Malmsteenin jälkeen ja orkesterin välissä. Ne alkoi vaatimaan vähän parempaa kohtelua siinä palkassa. Mutta ei meillä ollut mitään vastaan. Ne teki kyllä aikamoisen työnkin jo suunnittelussa. Katajavuori, joka oli myöskin näyttelijätaipumuksen, hän joutui vetämään kaikki show-numerot aina niin kuin semmoisena nimihenkilönä. Paitsi näitä muutamia lukunottamatta, niin kuin saksofonikvartettia ja sitten tämä Malmsteenin vetämät. Joo. No tuota, miten se muuten tapahtui sitten Malmsteenin lähdön, tai miksi Malmsteen lähti oikeastaan sitä orkesterista? No kyllä hän oli aika kiinteästi mukana, samoin kuin Westerinen ja Katajavuorikin, siihen asti kun talvisota alkoi hahmottaa, että oli tiedossa vähän vaikeuksia, mutta sitä ennen 1938 oli tehty kiinnitys tanssiravintolaa. Ja meillä oli kapellimestari uusi, Amerikan suomalainen Bruno Laakko, joka oli Amerikassa tietysti päässyt käsiksi ja oli soittanutkin siis aika tunnetussa orkesterissa. Mä tuun siihen seuraavan. Mutta se on yksi syy, minkä takia nämä lopetti kyllä. Ahaa. Että se tapahtui silloin siis Malmsteenin lähtö ja Laakon tulo sitten oli ihan niin kuin... Kun mä kerroin, että mä olin 31 alettu ja 38 alkoi niin kuin kyllästymisvaihe, että ei enää kukaan ollut niin innostunut lähtemään kiertolle enää, että oli niin kuin tehty tarpeeksi sitä. Niin otettiin vakituinen paikka, Lepakko-niminen ravintola, jossa on nyt kappakeskus tuossa Vuorikadulla. Se oli silloin siinä. Ja otettiin kesäpaikka joka ilta kesällä 3 kuukaudeksi. Ja Katajavuori, joka soitti sylofonia ja muutenkin, hän ei ollut innostunut tanssimusiikkiin. Ja Westerinen, ei katsottu, että ei hanuripohjalla enää kun jatketa oikein. Että otettiin pianisti sinne sitten, kun soitti hanuri Onni Laihanen painaa. Ja Malmsteen ei tullut ilman muuta laulamaan, joka hän on aikaisemminkaan laulanut, siis noita rutiinitöitä. Ja, mutta Aimo jäi sitten laulusolistiksi ja hän lauloi tangoja ja valssia. Mutta me soittiin kyllä niitä amerikkalaisia sovituksia sitten aika tiivisti ja harjoiteltiinkin, että Dallape nousi modernina orkesterina aika moniseen maineeseen, että Helsingin muut muusikot kävi siellä kuuntelemassa aika paljon. Koska...
Niin mä en saa sitä laakkoa enää mainita. Joo, saat mainita laakkoa. Niin siis koska se oli tärkeää, kun sä kysyit jatkosta, minkä takia nämä lopettiin. Sitä mun piti just kysyä. Siis on Olli Hämeen tuossa Rytmin voittokulussa kertonut, että kuinka laakko tuli siihen orkesteriin. Joo, no se on oma tarina. Mä voin kertoa sitten alusta alkaen. Ihan ensimmäinen silmänräpäys, kun mä näin hänet. No kerropa siitä. Mulla olisi vähän vielä lisättävää tähän. Mutta sä voit pyyhkiä poikki, jos tulee uudestaan. Se oli se syy, kun sä kysyit minkä takia. Siis laakko tuli sitten, löydettiin sinne orkesteriin. Ja nyt sä haluat tietää laakosta. Niin. Me oltiin 37 kiertueella myöskin, viimeinen kiertuevuosi. Ja tultiin Kemiin asti. Ja siellä meillä oli se sikäläisjuhlatalolla esitys. Me tultiin sinne puolen päivän aikaa sinne meidän bussilla, sisuperkkisellä bussilla, joka on oma lukunsa kanssa. Se on olemassa vieläkin, mutta eikä siitä tule mitään sitä myöhemmin. Niin. Jos ei tule, niin mä kerron siitä. Niin siellä ilmestyi pihalle semmoinen amerikkalaistyylinen lyhyt tukka, sentin tai puolentoista pystytukka, ja amerikkalaistyylinen mies. Puhuu kyllä suomea, mutta hiukan murteellista. Hän oli nimittäin tämä Bruno Laakko. Hänen vanhemmat lähtenyt Kemistä Amerikkaa. Ja hän oli siellä syntynyt ja käynyt koulunsa ja yliopistossa. Ja oli myöskin musiikkikoulun käynyt. Ja hän oli soittanut erinäisissä orkesterissa siellä saksofonia. Ei kaikista nimekkään, mutta hän oli myöskin sovittaja. Mutta hän oli kiinnostunut siis suomalaista sikäli, koska hän oli kolme syytä, kun hän tuli Suomeen. Hän oli nimittäin tuli katsomaan, hän oli setä siellä vielä bensiiniasemoita siellä Kymissä. Hän asui siellä setänsä luona, siis isäveli. No. Ja hän tuli tervehtimään siis sukulaisia. Sitten hän oli päättänyt opiskella 3 vuotta Sibelius Akatemiassa. Ja kolmas syy hän halusi nähdä Sibeliuksen henkilökohtaisesti. Hän ihaili Sibeliuksen musiikkia, joka järjestyi sitten myöhemmin. Järjestettiin sekin kohtaus. Mutta ei mennyt muuta niin erikoisesti korvia siinä loksaan, että juteltiin nyt vaan, että hän sanoi, että jos olisi jollakin kiinnostusta, hän voisi esittää instrumentin. Hän oli hyvät saksofonit semmoista ja bassoklarinettia ja oboja ja muita. Ja sitten levyjä ja sovituksia 70, jos joku tulisi hänen mukaansa sinne hänen asuntoonsa, niin hän vähän keskustelisi ja näyttäisi. Ei muuta, oli kiire syömään, oltiin väsyksiä ja meidän täytyy syömään ja nukkumaan ennen konserttia. Mutta Linnanvirti-niminen saksofonisti innoittui ihan asiaan ja lähti sen mukana. Se tuli sieltä 2-3 tunnin päästä. Jumalan auta, pojat, nyt te menetitte paljon, kun ette lähtenyt. Että siinä olikin musiikkimies, joka ei Suomessa vielä voida kuvitella, että tanssimusiikko olisi niin korkeatasoinen. Joo. Ja no, sitten me Jäppilä lähetti liput sille illaksi ja se tuli sinne ja kuuntelin, no ei se mitään paljon puhunut, mutta että meillä oli, se ei nimittäin harrastanut show-linjaa ollenkaan. Sitä vaatii se loppuksi show siihen, sitten siihen kiertueeseen. Mutta hän oli, kun hän oli vapaa mies eikä ollut vielä musiikkiopistoa alkanut, niin hän lähti meidän kanssa autossa, kun oli tilaa. 3 viikkoa oli kiertueella mukana vaan huikseen. Ja opettikin sitten aina välillä jotakin meille ja saksofonien kanssa varsinkin työskenteli noin. Ja nykyaikaista hän oli sovituksia ja meni koko orkesteriharjoituksiakin. Ja me puhuttiin Jäppilälle sitten noin, että eikä se kannata sun kiintää, kun me enää kiertueelle lähdetä ensi talveksi Bruno Laakko kapellimestariksi. Ensimmäinen saksofoni ja kapellimestari. Ja niin se kävikin. Yksi saksofonisti muutti trumpettiin sitten soittamaan, joka oli ollut armeijassa ja muutti trumpettiin toiseksi trumpetistiksi ja Laakko otti ensimmäisen saksofonistin viran ja kapellimestarin sitten tänne. Ja sitten tehtiin sen takia sopimuston töitä sinne. Me oltiin vielä Heimolassa talvi, mutta seuraava kesä sitten ihan puhtaasti. Heimolassa oli vielä vanha systeemi, mutta Laakko ei oikein tykännyt siitä, mutta sitten kun se pääsi irti oikein, päästiin harjoittelemaan sinne Lepakkoon. Se oli päivällä suljettu, että siellä oli harjoitukset. Ensin oli saksofonit aina tunti ja sitten tuli koko orkesteri. Se pressasi vaan saksofonia. Sitäkö se muusikot ihmetteli. Ja mikä oli vielä uutta, hän oli hyvä improvisoimaan, kun Amerikassa oli siinä. Me oltiin kuultu radiossa ja Ruotsissa, mutta ei ollut Suomessa oikein vielä semmoisia miehiä, kun olisi vuonna 1938 ollut hyviä improvisoimaan. Ne tuli kuuntelemaan sinne, Laakkohan teki ja muutamassa levyssäkin on hän improvisointia. Niin kuin, mikä nyt nimi se on, poskiposkea vai hiki, niin. Ja mitä niitä on? Kissaviekö, jo niin siinä joo. Selvä. No sitten Laakko lähti sitten jossain vaiheessa lähti takaisin Amerikkaan. No joo, sitten se talvisota keskeytti meidän toiminnan. Se Lepakossa alkoi, me oltiin
1939 siellä vielä niin alkoi mennä reservi, että lopulta oli vaan enää ne Laakko ja 3-4 miestä sieltä. Mutta hän soitti vielä kaivuhuoneella sitten vielä sen talven. Ja keväällä hän meni sitten amerikkalainen laiva tuolta Petsamosta, joka vei kaikki amerikkalaiset 500 täältä lopulta pois. Hän toimi täällä kyllä Suomessa, sen jälkeen hän soitti niin väestösuojelussa. Hän sai myöhemmin mitallinkin, lähetettiin sinne Amerikkaan. Mitali siis urhollisuudesta täällä Helsingin väestösuojelussa. Ja hän lähti sitten siellä laivalla pois, kun amerikkalaiset evakuoittiin. Mä en muista sen laivan nimi enää, mutta... No, no mitäs, sitten tuli välirauha, tuli sitten, eikö niin? Mitäs sitten välirauha? Tuli välirauha, joo, ja sen jälkeen hän saikin sen mitallin sitten. Joo, mutta hän oli pois ja sitten hän lähti, niin, hän se oli talvisodan jälkeen välirauhan aikana. Sodan oli täällä vielä, mutta se lähti sitten keväällä. Joo, no mitäs välirauha meni orkesterin kannalta sitten? Joo, me oltiin kiertueella taas, mutta Malmsteen ei ollut mukana. Aimo, ja sillä kiertoilla oli, se oli sen 10 meidän orkesteri, se järjesti ihan, ei Jäppilä järjestänytkaan, Palmani johti sitä kiertoa, Jäppilä, se järjesti yksin lappeenrannalaisen managerin Partasen kanssa, ja kierto, jopa Virtakin oli kiertueella, Olajirta ja Aimo sitten, ja sitten oli tanssisoittoa, me oltiin sitten myöhemmin, Amarilla oli lopettanut, me oltiin Helsingin työväistyksessä, ja Valkoisessa salissa soitettiin ja useimmissa paikoissa ja kesät oltiin silloin kans kiertueella ja sitten niin ja sitten mikä oli sodan jälkeen 7 vuotta Alppilavalla sen kesät. Joo. Yksi vuosi oltiin vaan kiertueella, joo. Se oli niin se ei ollut 7 vuotta, se vaan se 47 lopetettiin, se alkoi heti sodan. Oli se kyllä, joo, nehän jatko vielä, kyllä se oli 7 vuotta, mutta minä olin lopettanut jo vähän aikaisemmin erinäisten suuntariintojen. Alkaa vettä tulla. Näyttää vähän pahalta. Altas, miten susta tuli ensinnäkin tuli Dallapeen sovittaja? Miten sä aloitit tämän sovitusta? Niin, mä taisin jo mainita, mutta niin kuin sanoin, mä aloin tekemään ensin itselle, kun me useimmiten ostettiin uudet kappaleet tai omia. Soitettiin vain pienon nuoteista tai sitten melodia. Mutta mä en, niin kuin sanottu, niin mä en oikein tykännyt, piti koko aika kytätä, mitä se sointu on menossa ja koittaa. Ja tuli paljon vääriä ääniä, niin minä otin sen nuotin kotiin ja tein siinä oman bassostemaa, koska mä olin jo aikaisemmin sen verran musiikkiopistossa tuohon musiikkiteoriaan tutustunut. Minä pystyin tekemään omat soinnuttamaan sillä tavalla, että mä sain sen soivan basson siihen. Sitten siellä oli saksofonisti, joka oli ollut laivaston soittokunnassa, Impivaara. Hän oli myös kova nuottimies. Niin hän sanoi, kirjoita mulle myös jotakin, ei mun tarvitse raapia päätäni koko aikaa, mitä mä soittaisin sitten. Kirjoita mulle myös. Ja minä olin laittanut tietysti vielä numerot niin, että 1, 2 ja 3, että ne pysyvät järjestyksessä. Laita samat numerot kuin mulle ja sitten kuiskaat mulle. Ja sitten opitaan pysyä järjestyksessä ja löytää helposti. Nimittäin kun on paljon nuottia, niin menee, sitten saa selailla, kun sanotaan, että soitaan se ja... Niin, mutta numerot muistaa paremmin ja se pysyy järjestyksessä. No niin, ja sitten, no se meni jonkun aikaa, vuosi tai pari sillä tavalla, mutta sitten kun tuli toinen saksofoni, niin se pitää, ja niin edespäin, ja sitten nuottitaitoisia soittajia ja muitakin, niin piti tehdä oikein sovituksessa, että sillä tavalla mä aloin, ja sitten tämä, aikaisemmin olin sovittanut yhdellä ja sulla toisella jopa konserttimuusikolla näitä levysovituksia, mutta ne ei oikein tyydyttänyt niitä, ja kun meidän tuli se aika monen tuotanto, siis 80 kappalettakin vuodessa, ja ne tehtiin kaikki yhdellä kertaa, niin ne Jäppilä antoi mulle, niin kun mä olin sovittanut jo aikaisemmin vähän pienille yhtyille, niin antoi mulle, että tee näihin sovituksia, niin saat sitten palkkionkin. Ja sitten ne tehtiin, mulla oli, tein niitä vuoden aina sitten, ja niitä kun Tynnylä ja muut Jäppilälle myyvät ja tein niihin sovitukset. Ja sitten tämä levyyhtiön edustaja tuli sitten muutama viikko ennen levytystilaisuutta niin kuuntelemaan, että onko ne hyviä. Ja ne sitten joitakin tietysti ylättiin, ei just niin sovituksen takia, mutta ne ei tykännyt muuten tekstit tai melodiasta. Ja joka tapauksessa ne jäi levytyttäviä siinä 670 kappaletta ja ne tehtiin pari viikon aikana. Muun työn ohessa, iltatyön ohessa. Ja siitä se alkoi se sovitus, niin kuin annettu jo. Ja... No miten sinusta tuli sitten Dallapeen kapellimestari?
No se on taas sitten, se selittyy. Sitten se on vielä vuosia edessä. Oikeastaan, niin kuin minä kerroin, mainitsin jo lyhyesti Alppilavalta, meille tuli suuntarintoja minulla ja muillakin jäsenillä, osa jäsenistä. Ei pitänyt oikein Palmanin komennosta. Kyllähän Palman oli musiikkimies, mutta meillä oli joka tapauksessa vähän riitä. 47 minä aloin freelancerissa ja joitakin muitakin sitten, ja Palmani jatko Alppilavalla. Ja mitä sä kysytkö? Niin, sitä, mitä susta tuli Dallapien kapellimestari? Niin, no sitten mä olin freelancerina ja soitin myöskin taas siellä Royalissa, siinä operakellarin paikan, Royalin nimisessä ravintolassa trion kanssa konserttimusiikkia muutaman vuoden. Ja sitten olin keikoilla, niin sanottu keikoilla Kocinski ja Deringeri. Ja sitten soitin sijaisena kaupungin radio-orkesterissa ja radio-viideorkesterissa. Ja yleensä freelancerihommia muutaman vuoden. Mä olin eronnut 47 ja se oli muistaakseni. Jäppilä alkoi puhua siinä. Mä olin silloin siellä Royalissa ja mä en oikein kiinnostunut, että jos pistäisi Dallapin uudestaan pystyyn, kun humppaa niin kuin muodissa taas. Ja hän harkitsi eri mahdollisuuksia Dallapin vanhoista jäsenistä, mutta Palmanin kanssa hän oli tullut riitoihin loppuaikana myöskin. Ja se ei tullut kysymykseen. Ja Katajavuori oli sitten enemmän solistilinjalla ja edelleen. Ja sitten hän harkitsi, että tarjosi mulle tätä kapellimestarin hommaa, varsinkin koska mä pystyin sovittamaan, että mä voin pitää ohjelmiston kunnossa. Ja muutenkin hän tiesi, että mä pystyn jonkun verran hoitamaan raha-asioitakin. Ja tietysti Jäppilä jäi niin kuin manatseeriksi ja mä jäin orkesteriin sitten johtajaksi kentällä ja sovittajaksi. Minä vuonna tämä tapahtui? Mulla on pikkusen epäselvää tuossa vuosiluvussa, mutta luultavasti se oli 61. Luulisi. Mutta se pitäisi tarkistaa vielä. Selvä. No tässä sodan jälkeen, siis tämän Palmanin valtakaudella, sanotaan siis 50-luvulla, niin silloinhan Dallapi oli vähän niin kuin alamaissa, että se ei levyttänyt eikä... Ei niin, joo. Se oli tavallaan lakkautettu, koska Jäppilä tuli sitten siinä, kun mä olin lähtenyt eri mieltä Palmanin kanssa myöskin. Ja Jäppilä otti nimen pois Palmanilta. Palman oli hoitanut sitä omaansa, vaikka sillä olikin levytyksessä jotakin, mutta se ei huomioinut Jäppilä ollenkaan, eikä Jäppilän toimuksia, eikä taloudellistikaan. Ja hän otti pois sen nimen ja pisti sen hyllylle. Ja sitten kun hän aloitti uudestaan, niin tosiaan pyysi minua sitten aloittamaan tämän käytännön työn. Itse hän jäi niin kuin manatserissa sairautensa ja kuolemansa asti. Miten kauan tämä Dallapi oli niin kuin hyllyllä siinä välillä? Onko se on selvää tietoa? Joo, se oli, luultavasti se oli 7 vuotta, kun mä mainitsin, koska mä aloitin siellä 60, niin se olisi voinut olla 54 alkaen, tai sanotaan mikä 7 vuotta, niin. 54 tai 53, niin. Ei kun 50, tuossa on yksi. Niin, kun mä ajattelin, että sitä, nehän soitti Dallapia, hän soitti Alppilavalla, aloitti siellä heti sodan jälkeeksi, niin 46 tai 45. Joo. 46 todennäköisesti. Joo, ja se oli sitten, se oli 10 vuotta siellä sitten, niin siellä, ja Palmanin hoidossa ja muualla soitti myöskin. Oliko ne loppuasta Alppilavasta, mä en seurannut, mutta kyllä se oli 54 vissiin, luulisin. No se jäi 47... Se jäi niin kuin hyllyllä 7 vuotta. Olitko se mukana Alppilavalla yhtään soittamassa? Olin alussa, joo. Kyllä mä olin siinä alkuaikona. Sanoinko se, että 44 se aloitti vasta? Niin, se oli jälkeen. Niin, se oli jälkeen, että se oli. Joo, kyllä se on. Koska mä olin pikkupoika. Joo, mä lopetin 47. Joo, kyllä se stemmaa, joo. Mä olin 3 vuotta sitten. Joo. Selvä. No entäs, no sitten tuli humppa, tuli uudestaan muoti ja Dallapi rupesi levyttämään sitä taas. Joo, humppa veikot levytti ja mä olin mukanakin sysofonissa. Joo. Pari tusinaa noita vanhoja humppia Jäppilän luvalla, siis Dallapin ohjelmistoa. Ja se meni hyvin kaupaksi. Mm-hmm. Joo. Ja Linna nimittäin oli humpa ystävä ja vaikka hän oli Dallapeskin soittanut sodan jälkeen jonkun aikaa, että hän sai idean sitten perustaa humppa-orkesterin, kun Dallapi oli poissa. Ja se osoittautui hyväksi bisnekseksi heti ja Jäppiläkin sai sitten siitä ponnoslaulun, että miksei Dallapekin voi soittaa, koska humppa-veikko menestyi.
Meitä oli kaksi sitten siinä tunnetumpaa humppaorkesteria, mutta sekin levisi sitten niin, että joka kylässä oli humppaorkesteri. Nykyään on poporkestereita. Niin. Muistatko yhtään, koska Dallaberg rupesi jälleen levittämään silloin uudestaan? Joo, ne aloitti vähän ennen minua. Siis se Alvar Kosunen, joka oli kans sovittaja, joka olen joskus maininnut, ja se oli kans kapellimestari jonkun aikaa. Silloin talvisin, kun Malmsteen oli kesäisin, niin hänen kanssa ne teki Masan harmonikkaorkesterin nimellä, ei Dallaberg nimellä, noita humppaa ja valssia. Taisi olla joku Dallabergin nimellä. Olin minäkin mukana siellä Susaponin soittamassa. Joo, jonkun verran tehtiin ennen sitä. No se oli jotain ihan 60-luvun, ihan 60-luvun alkua, oliko ihan 60-luvun alkua vai 50-luvun loppua? 50-luvulla se oli etupäässä juuri se toiminta. 60-luvulla se oli sitten minun johdolla. Joo. Sitten oli eri, ne oli se Aimukin solistina osassa, mutta sitten oli muitakin. Niin Korpi ja Kalevi Korpi ja Mikko Järvinen ja mitä tuli. Mm. No mitä ajanjaksoa sinä muistelet suurimmalla lämmöllä tässä Dallaberg historiasta ja sinä aikana, kun sinä olet ollut mukana? No kyllähän tietysti alkuaika oli uutta maalaispojalle ja pääsi tuommoiseen tunnettuun orkesteriin. Olihan se mukavaa hommaa ja se mitä sitten mä aloin vielä innostua sovituksista ja sain niistä taloudellista hyötyä ja levyt meni hyvin ja niitä. Että minä tykkään, että oli mukava se elämä. Ei siinä mitään. Minä en enää muistellut vetureita eikä rautateitä sen enempää. Eikä ole tarvinnutkaan niitä sitten sen jälkeen. No oliko se, miten ne kiertoja? Oli tietysti, niistä on jäänyt paljon hyviä muistoja. No niistä on jäänyt etupäässä vaan hyviä muistoja. Tietysti monta vuotta, kun minä sanoin, että me lopetettiin 47 kesää, niin olihan se jonkun verran kyllästymistä, että se alkoi mennä niin kuin semmoisiksi niin rutiinihommaksi. Ja kaikki paikakunnat Suomessa oli nähty jo moneen kertaan, että ei ollut mitään viehätystä. Ei ollut syömistä ja nukkumista vaan sitten ja vähän juhlimista sitten. Että ei enää ollut mitään noin niin kuin maisemallisia eikä nähtävyyksiä välittänyt katsoa, että se oli semmoista vähän tylsää. Mutta alku oli loistavaa tietysti minun, joka oli Tuusulasta tullut eikä missään ollut käynyt kuin Helsingissä. No, mites, ketkä tämmöiset entiset Dallaberg-läiset ovat niin kuin päällimmäisinä sun mielessäsi? Ketä sä muistat niin kuin erityisen lämpimästi? No, Jäppilähän oli luonteeltaan erittäin fiksu ja oli ystävällinen kaikille. Sehän oli, ja sitten se oli työnantaja tavallaan, mutta ei millään lailla mikään semmoinen patruunatyyppi. Hän oli kyllä autto, joka perheasioitakin ja taloudellistikin ja lainoja järjesti ja kaikki, että siinä ei ollut mitään. Mutta olihan siellä mukavia. Malmsteenista alkaa Malmsteen, oli kans reilu matkamies eikä siihen mitään. Kun teki työnsä vaan niin hyvin kuin taisi, niin hänen kanssa tuli hyvin toimeen ja hän oli kans mainio kaskujen kertoja. Vaikka hän kertoi ensimmäisellä kiertolla vissiin kaikki kaskunsa jo. Mutta kun tuli vaihtumiehiä, järjestysmiehiä ja ynnä soittajikin jotkut vaihtui kiertueiden aikana, niin hän kertoi uudestaan ne kaskun, hän oli niin mainio kaskumies, että ne kuunteli mielellään uudestaan ja nauroi taas makeasti, vaikka samat kaskus kuuli vuosittain. Ja kaikkihan oli mukavia oikeastaan. Siinä ei siinä mitään suurempia ristiriitoja tullut eikä. Eikä alkoholin vaikutus alaisenakaan tullut mitään tappeluja. Että siellä oli rankat juhlat välillä noin niin koko tilaisuuksien jälkeen. Ja siinä aikaan ravintolassa sai istua niin kauan kuin halusi tilata aamuun asti. Useimmiten ne kesti. Joskus niin rukouslauantaita oli siihen aikaan pakollisia. Niin tuli 2 tai 3 kesässä. Ja ne oli pakko viettää vapaana. Silloin tilattiin kabinettia, ruokaa ja istuttiin siellä aamuun asti. Ja näissä oli aina joku syy, tekosyy useimmiten, mutta joku oli mennyt kiiloihin tai sai saanut jälkeläisen. Ne piti kaikki, se kustantaa siis se koko yö, koko orkesterille. Palmanen ja minä muuten vietettiin Oulussa seurahuoneella. Silloin se Palmanin Kai, joka on pianisti, ja minun poikani, joka soittaa bassoa nykyään, saa nykydallapessa mun jälkeen, niin niiden syntymäpäivää vietettiin silloin 35 siellä. Ja ne kesti tosiaan aamulla asti. Ensin oli tavallinen illallinen kabinet ja se sitten oli juomisia ja muuta. Ja,
ja sitten vielä yöruokaa ja niin edespäin. Aamu, aurinko paistui jo kirkkaasti. Ja siellä oli aina sitten hovimestari ja yksi tai kaksi tarjolla niin asti, kun se juhlat jatkui. Siinä aikaa ei ollut kabinet mitään sulkemisaikaa eikä alkoholikaupat lyötykin. Ja niitä juhlia oli sitten Kuopion seurahuoneen ja Savonlinnan ja Sortavalan seurahuoneen ja Viipurissa. Ja aina sattui joku yhdelle tai kahdelle syy, eikä se tarvitse sinä päivänä olla. Se oli vaan, että se oli seuraava vuorossa. Se maksoi. Jäppilä maksoi muuten Sortavalas, koska meillä oli päiväkonsertti siellä Vakkosalmen lavalla, ulkoilmakonsertti. Ja ilta oli vapaa. Mutta se, hän oli sadevakuutus tehnyt. Ja se ilta piti aloittaa 8:00. Se ei ollut päivällä, niin kuin mä mainitsin, mutta illalla. Ja 7:00 tuli rankka sade. Ja se oli tuntia ennen voimassa, siis 7-8. Ja hän sai se 25 000, se oli aikamoinen raha siihen aikaan. Sai sen vakuutuksen, koska tuli puolellaan vettä se mitta, se ainakin 5 senttiä, se oli metri kuutio. Se, ja vakuutusyhtiön edustaja oli siellä. Ja se sade lakkas 8:15, alkoi aurinko paistaa ja kansaa tuli virtanaa. Se oli 800 henkeä ja 900 ja niistä sai 10 jokaisesta. Ja Jäppilä sanoi, nyt hän menee seurahuoneelle ja tilaa illallisen 10:00. Me ollaan vapaat, siellä ei voitu tanssia ja saatte istua aamuun asti. Ja nyt mä voisin jatkaa siitä vielä tästä jutusta. Aamulla 6:00 lopetettiin, lähdettiin ulos aurinko, niin tultiin portaalle, siellä on suuri tori sitten edessä, semmoinen hiekkainen kenttä oli siihen Sortavalan seuraavan edessä. Niin Malmsteen sai idean, kukas puhat, eikös pistetä toimeksi viisottelu tässä kentällä. Meillä oli nimittäin urheiluhullua, Jäppilähän oli niiden johtaja, niin GS ja kuula ja sitten sekuntaattoria ja muita kiekkoja. Niin haettiin välineitä linja-autosta ja pojat alkoi siinä sitten urheilemaan ja toista otti aikaa ja oli tuomarina ja aamulla, sunnuntaaamuna 6:00. Kerroks mä lisää? Joo, kerro. No, oltiin siinä puoli tuntia häiret, tuli 100 metriä ja niin tuli poliisi sanoi, mikäs Mekkala täällä sunnuntaaamuna on? No, Marsteni oli hyvä, kun herra konstaapeli, nyt ei hermostu, että me oltiin tässä juhlimassa vähän konserttia eilistä, niin kuin, että me ollaan niitä lallamiehiä. Jaha, mutta mikä tämä Mekkala tässä on, että mä nyt oikein sovitte sunnuntaiaamuna täällä möykätään. Mä sanoin, että no, meille tuli niin kuin mieleen semmoinen kilpailu tässä, ja, että jos konstaapeli olisi ystävällinen niin ottaisi tuota aikaa, niin kun me lähdetään kaikki juoksemaan. No ja jos mä nyt sitten ottaisin, mutta nämä kilpailut loppuu 5:08, kun alkaa kirkonmenot, että siihen asti voidaan sitten juosta ja niin se kävi sitten. Hyvä. Jatketaan samaan tyyliin näistä, siellä on semmoisia velikultia, Westerinenhän oli yksi semmoinen aikamoinen bohemi, eikö ollut? Niin oli, kyllähän oli bohemi luonteeltaan aika lailla, mutta hän oli myös, musiikki oli A ja B ja C kaikki, että, ja sitten kyllä hän oli semmoinen aikamoinen huvittelija. Hän ei ollut niinkään humoristi noin puheessaan, mutta että kyllä hän oli hyvä seuramies ja varsinkin jatkoilla oli kyllä aina valmis lähtemään jatkamaan paikakunnan hotelliin ja ravintolaan. Ja osa oli mukana sitten ja kyllähän sitten tietysti, mutta mitään semmoisia erikoisia yksityiskohtia nyt osaa kertoa, mutta hän oli kyllä kova harjoittelemaan, nimittäin siihen aikaan Jäppilä ja ruotsalaiset oli perustaneet semmoisen Pohjoismaiden mestaruuskilpailut. Ja hän valmistautui niin, hän voittikin ne vissiin 4-5 kertaa. Onko siitä erikseen? Niin siis, että hänellä hän oli taiteilija. Taiteilija, joo. Joo, kyllä täytyy sanoa, ja hän oli lapsesta alkaen soittanut hanuria ja eikä muuta tehnytkään eläessään kuin sitä. Ja, mutta kun hän alkoi siis kiertuesoolot ja sitten nämä kilpailukappaleet, Pohjoismaisen mestaruuskilpailu, niin hän fiilasi niitä vuoden kyllä aina, että ne oli. Minä tein useimmiten sovituksia näihin tämmöisiin overtyyreihin ja muihin rapsodioihin ja sitten niitä fiilattiin aina siellä kiertueelläkin. Pari tuntia päivässä ja sitten lopussa hän harjoitteli peili edessä ja yksin sitten, kun se oli valmis. Ja siinä oli jokainen
ilme ja asento oli tarkkaan harkittu. Että hän oli niin kuin myyvä samalla. Hän ei katsonut hanuriin juuri sormiin, että hän myi yleisöllä hyvällä hymyllä kaikki. Että sehän oli loistava showmies siinä mielessä hanurisolistina, jota ei kyllä ole vielä lyöty. Selvä. No otetaan vielä näitä tämmöisiä nimiä. Aimo, eli Aimo Andersson. Hän oli siis sun vanha Koltoveri, joo. Hän ei ollut huumormiehiä, eikä noin erikoisesti. Hän on enemmän vakavan näköinen kuin hän laulu, mutta hän laulu aika kansaan menevästi. Että hän ei harvoin hymyili, vähän niin kuin jännitti noin sisääntuloakin, että aina välillä levytyksessä täytyy tehdä monta kertaa korjauksia. Se oli hankala siihen aikaan tekniikalla. Meni tavallaan niin kuin hukkaan aina yksi matriisi. Mutta konsertissa ei tietysti, kun se oli rutiinihommaa niin hyvin harjoiteltu kuukausi määrin, niin kyllä se meni hyvin. Ja hän oli myös semmoinen aikamoinen veikko. Se sopi hyvin Westerisen kanssa. Noin usein hyvin paljon yhdessä menivät aina konsertin jälkeen ravintoloihin ja niin edespäin. Miten Aimosta tuli muuten Dallapeen solisti? No niin kuin hän oli tullut jo Kellosken poikien mukana, että Anderssonin veljeksien kanssa tänne Helsinkiin. Hän oli maalari ollut siellä Kellokoskella koulun jälkeen ja maalariopissa ja tuli Helsinkiin töihin. Ja siihen Amarilloon sitten liittyi, koska hän soitti hanuria ja lauloi. Niin hän oli siinä ja Jäppilä houkutti. Sitten kun meillä tämä Alanko kuoli ja sitten Jurva lopetti, meni omalle kiertueelle pari vuoden jälkeen, niin hän oli 33 sitten. Jeppilä niin kuin ympäsi meidän orkesteriin, niin kuin myöhemmin Käyhkökin sieltä sitten, ja siitä Amarillosta. No Aimo oli hyvin pitkään oli. Joo, Aimo oli koissaan niin loppuun asti, kuolemansa asti sitten, lukun ottamatti niitä taukoja, ja niin kuin Dallape oli poissa, ja sitten, niin hän oli myöskin Westerisen kanssa, ja niiden kanssa kiertueella sitten siinä väliaikana ja muilla kiertueilla. Mutta hän tuli taas Dallapeen takaisin, kun se aloitti toimintansa minun johdollaan. Siitä muuten on sitä Amarillo Dallapeen kilpailusta hyvä kasku, kun mitään, niin kuin mä kerron, että Dallape oli silloin 7 miehen, kun mä aloitin. Voiko se liittää myöhemmin? Voi. Niin kun hän oli, se oli 7 miehen ja Amarillo oli vähän saman kokoinen, kun ne Kelosken pojat perusti sen ja oli siinä jotakin helsinkiläisiä sitten, ne sai tuonne työväntalolle kiinnityksiin, me oltiin toverien kerholle. Niin oli ne vuorotelle, sitä aina lisättiin vähän niin kuin miehiä. Niin kuin mä kerroin, tuli toinen saksofoni ja myöhemmin kolmas ja minä olin siinä yksi uusi jäsen ja sitten ja niin edespäin. Että se vähitellen toverien kerholla oli jo 9 miestä ja Heimulas 12. Kerran oli semmoinen päivällä, arkipäivänä tultiin tuossa Vuorikadulla vastaan Palman ja minä ja jotakin Dallapin jäseniä. Ja toisella puolella tuli näitä Amarillon jäseniä. Ja siinä oli Joutsela siinä sitten siinä toisessa porukassa. Ja niin toi Palman sitten ja Joutsela, niin semmoisia vähän, niin kuin suopalttiin sanotaan, niin se huusi kadun yli ja Palman, että hei, montaks miestä on Amarillos nyt? Joutsula vastasi, 100! Se tiesi, että meillä oli yksi enempi. Selvä. No mites, otetaan vielä yksi sellainen haamo, joka oli mukana ihan uransa alkuaikana Dallapeen kanssa, nimittäin Olavi Virta. Ei se ollut alkuaikana. Se ei ollut koskaan esiintynyt eikä levylläkään Dallapeen kanssa niin, ennen kuin välirauhan aikana sillä kiertui. Niin. Se on välirauhan aikana silloin, joo, tosiaan joo. Joo. Siis hänen uransa alkoi. Se oli Palmanin johdossa silloin. Joo, joo. Hän oli aloittanut uransa Rainbowin orkesterissa kitaristina. Siinä jo kyllä aikaisin. Ja sai hän laulaakin siinä, mutta ei paljon. Ei tykännyt hänen laulusta alussa. Niin. Eikä mä yhtään ihmettele, mä oon kuullut ensimmäiset levyt. Mutta jokainen aloittaa alusta. Tätä nyt ei tarvitse laittaa siihen. Mutta toisaalta hän oli mukana, että teitte levyjä Lepakot nimellä silloin Tukholmassa ja silloin Virta oli mukana siinä. Ei ne tehty Tukholmassa, ne tehtiin saksalaisella koululla täällä Helsingissä. Aha, no sitten on väärä tieto noissa levyluetteloissa. Niin. Niin se oli mahdollista, että Tukholmassa olisi tehty. On, ne voinut tehdä Tukholmassa, sitten minä en ollut mukana. Kyllä sä oot ollut mukana, ei Lindroos nimellä.
Perhana, mä en muista sitä. Saksalaiskoulut mä kyllä muistan. Minkälainen virta oli siis silloin, kun se on aika lyhkä se aika oli teidän mukaan? No joo, se oli se kiertue vaan ja sekin oli vähän vaikeuksia. Nimittäin hän oli tottunut sitten siihen, no, silloin oli tähti olevina ja hänen kitaristiksi palkattiin sitä laulamaan, mutta hän sanoi, että sitä kiertueella hän teki lako, ettei hän ei soita kitaraa enää. Mutta meillä oli niin kuin välttämätön rytmin vuoksi, niin siinä tuli vähän eri mieltä Jäppilän kanssa, että se loppui siihen sitten se koko Dallapen yhteistoiminta siihen kiertueisiin. Hän halusi vaan laulaa ja silloinkin, kun hän meni ravintolaan välillä ja tuli myöhään ja hän ei ollut siihen kuriin tottunut, mikä meillä oli. Meillä oli, pidettiin siis, että kaikki oli täsmälleen paikalla ja teki työnsä niin kuin oli sovittu. Niin hän ei oikein, hän oli silloin jo solistiluokkaa mielestään ja miksei ollutkin. Kyllähän on tietysti niitä minunkin makuni mukaan paras laulaja, iskemälaulaja Malmsteenin kanssa siis. Ne on kumpikin koulutettuja ja eikä virta ole lyöty vieläkin, vaikka ne ohjelmisto on laulanut monet muutkin. No, Krönistä puheen ollen on sama alku kuin Virrallakin, että soittaa saat kitaraa, mutta ei laulaa. Hän pyrkii aina Porin Palokunnan talolle sikäläisen orkesterin. Meni sinne kulisiin takia ja sitten sanoi, että saisi laulaa pari laulua tässä. Ei jumalauta, me yleisölle alkaa viheltää sinut laulaa. Mutta ne kuitenkin antoi se laulaa ja siitä se alkoi sitten. Mutta tämä on ulkopuolella päiväkirja. Ihan tätä, miten sitä Dallapen tyyli syntyi, kun se on kiva kuunnella sitä alkuperäistä. Se on semmoista, niin kuin mä sanoin, kamelihölkkää vähän, kun se humtsa, humtsa. Humppa. Niin no se on kyllä, ensin soitettiin Saksastaan tuli. Ja yksi Ranskastakin toi, Imural, se oli saksalainen iskelmä. Ja sitten se oli one-steppiä niin sanottuja, tai quick-steppiä, one-steppiä sanotaan tietysti, eikä one. No. Niin, ja sitten oli tämä, Yö Aaltola oli Tynnilän tekevä, mutta se on kanadalainen aihe, mikä se on. Muisti pettää vähän. Se oli kumminkin ranskalaisen säveltäjän. Voi jumala, se on kaikista tunnettu. No, oli kumminkin. Ja ruotsalaisia teki. Rolfilta tuli ja muita Foxia ja sitten joitakin. Niin saksalaisia ja sitten tosiaan venäläisiä oli se kans muutamia. Kun sopi Foxiksi venäläisiin kansanlauluun, niin kuin Bubliski ja ynnä muita. Ja sitten Saksasta tuli kaiken näköistä, myöskin venäläisaiheista, niin kuin Vladivostokia ja muuta semmoisia Foxia. Mutta niitä oli sitten soitettu kuulemma siellä, ja ne levyttikin niitä etupäässä, niin Jäppilä ja sai sitten idea, että voisi tehdä itsekin sitä ohjelmistoa. Ja hän tekikin sitten Merimiesvalssia ja jenkkoja ja tangoja ja Foxia sitten. Ja sittenhän se alkoi se Foxituotanto, kun tuo Tynnillä tuli tuot Myllykoski, että hän ei torvisoittaja, tuli Helsinkiin ja alkoi tekemään sävellyksiä oikein tukuttaen. Sitten niitä riitti niitä. Ja se Foxi sitten on, niin kuin mä mainitsinkin jossain vaiheessa tässä alussa, että se oli tavallaan niin kuin saksalainen poliento. Quickstepin tai one-stepin ja marssista ja sitten se pumppa, niin kuin marssikin menee. Ja se temppokin vähän sitä, niin kuin hitaanpuolinen marssi. Ja sitten huomattiin se heti alussa, ja Jäppilä huomasi ja muut, että mollisävelet menee parhaiten, että niitä humppiakin on vaan muutama duurissa kokonaan, niin kuin Kivikauden mies ja joku muukin, mutta molli meni parhaiten sitten, siirtyi niin kuin mollin linjalle tämä sävelyshomma. Valssista puhumme. Venäläisiä valssia oli ohjelmistossa alun perinkin, niin kuin Taikayö ja Toska ja ynnä muita paljon. Ja esimerkiksi tämä valssi, Metsäkukkia, se on loppujen lopuksi venäläinen kansansävel, joka Westerinen toi niin kuin Säkkisen polkankin tullessaan sieltä Karjalasta.
Jäppilä teki sanat vaan siellä nimen, sitten muutti Metsäkukkia, mutta se on venäläinen sävel, ei siinä ole säveltäjä tiedossa. No mennäänpäs vielä sitten takaisin tähän semmoiseen episodiin kuin se linja-auto, joka on maankuullut Dallapeen linja-auto. Joo, se oli tota noin, meillä oli vuokrattu ensin eri Fordia etupäässä semmoisia tavallisia linja-autoksi tehtyjä, mutta tämä muistaakseni 34 vissiin. Jäppilä osti semmoisen täällä Helsingissä, mikä se yhtiö, joka teki autoja, on vieläkin olemassa se valtio-omistama se. Sisu. Sisu, niin. Sisun merkkiä teki, joo. Ja se tehtiin ruotsalaiselle alustalle, oliko se Volvo-alustalle, Skandia-alustalle ja moottori. Ja siihen tehtiin erikoiskori, se oli avonainen, niin kuin semmoinen ranskalainen pikkuauto, semmoinen peltinen. Alusta loppuun asti pressu päällä. Ja siinä oli helppo pakata siihen perään, oli pitkä perä, mikä sai instrumentit suoraan. Ja sitten vettiin pressu vaan päällä. Ja myöskin kesällä oli auki se koko matka. Siinä oli penkki, neljä ovea ja sitten neljä hengen penkki aina. Että ja kuljettajan kanssa niin siihen mahtui siis 12 plus 2. Ja autonkuljettajalta vasta oli vielä lipunrepijänä sitten ja Jäppilä istui sitten edes vieressä. Siihen sopi niin kuin 16 oikein tarkalleen. Joo, ja se oli tosiaan, se ei tehty kyllä meidän tarkoitukseen. Jäppilä saikin ostaa sen halvalla nimittäin Sisu-autosta. Eikö se ollut joku Helsingin autokoditehdas tai mikä nimi se oli ollut silloin? Niin se oli joku matkatoimisto tilannut sen Euroopan matkoja varten. Mutta ne meni konkurssiin ja se jäi lunastamatta ja Jäppilä osti sen sitten Dallapen käyttöön. Se on nyt museossa jossain täällä Helsingin lähistössä. Se oli välillä kyllä paloautona jossain Salossa. Jäppilä myi se sitten talvisodan jälkeen, kun sitä enää niin tarvittu. Siinä oli ammattikuljettaja, joka huolsi ja hoiti sitten ja oli illalla lipunrepijänä. No se oli aika, tiet oli aika huonoja siihen aikaan, aika kiemuria. No tiet oli erittäin huonoja ja siellä ravas lehmiä ja poroja ja vaikka mitä, poroja kuulemma vieläkin, mutta ei niin paljon lehmiä, mutta niin sai työntää välillä pois. Ne on aika itsepäisiä nuo. Hirviä ei niinkään paljon ollut koskaan, mutta kun hirviä ehkä oli, mutta kun oli niin pieni vauhti, ei sillä ensimmäisellä autolla päässyt kuin jotakin, ei 50 päässyt ainakaan kuin alamäessä. Ja tämä Sisukin oli aika hidas loppujen lopuksi. Se oli pieni se moottori kokonsa nähden ja painonsa, kun meillä oli aika paljon niitä instrumentteja. Siinä oli sitten satoja kiloja instrumenttia, ehkä suut 600-700 kiloa ja sitten vielä matkustajat päälle 15-16 henkeä. Niin se ei jaksanut, se oli aika hidasta, se oli semmoista 50 kilometriä korkeinta, että semmoinen matka Kajaanista Ouluukin ajettiin yön aikana tavasti, koska sillä oli vähän viileämpää, niin ja se kesti 8 tuntia. Ja Helsingissä Tampereellekin kesti 7 tuntia, se oli niin mutkikastia. Ja sai aamulla lähteä, kun illaksi meni konserttiin. Aika mutkikkaita ne tiet. Ja se oli aika rankkaa. Kyllä se oli rankkaa, joo, mutta se oli niin kuin sanottu, kun mä mainitsin jo, että se oli sitä nuoruuden intoa silloin, ei sitä pieniä vaivoja laskettu, kun hyvä, kun pääsi vaan reissulle. Tämä huonokin keikka aina kotiolot voittaa, sanotaan. Muusikkopiireissä.